Eli vauvat vähän siis punnertaa siinä imemisen jälkeen. Tässä etualalla tuo häntä, jolla vilkkuu, niin on tosiaan Gretchen. Muut taisi uupua siihen. Tässä on tosiaan Gilja. Gretchenillä on kaikista avoimemmat nuo silmät, mitä on auennut nyt. Ja täällä alimmaisena on sitten Grace. Tai nyt päällimmäisenä siis. Pitäisiköhän nyt sitten ottaa vähän sitä filmin pätkää tuossa yksityisessä.